Joopa se joo. Sen verran oli tuota kello vähän. Lähin vielä kiillaamaan noita koivuja tuonne. Niitä saapi nyt ajia tuota taas tuon terminaali. Mykästään mä tuosta. Jääkuura pois. Jääkuurat pois. No, sekö niin nousi paijan selkä tuon selusta, että ottaa kylmään. Katsotaan, mä näkyykö tässä mitään. Mä nyt panin tissiliivikamerat, onko tämä niin kaukana. Kaukana, että näkyykö tästä mitään. Täällä ei ollut kuitenkaan 18 astetta oli pakkasta, vaan tuolla oli välillä oli... Mitä se nähti? 30. Helvetti, näytää vaikka kuin maata näitä koivuja vielä jälleen, niin no sille perit on ihan sama. Eikö se ole paremmin kuin on tuota... Mitä ai... Reunapena tuo... Zoominkin tuota mahdollisimman isolle. Ui helvetti, nämä oli pain. Tää tuntuu, kun menee tällönen läpi tuolta tienlaijasta. Tuo se oli äskeinen havukuitukuorma, niin se oli nappi. Se oli 7-4 ja 6. Sehän on ihan niin kuin pitää ollakin. Kerätä syrjään myöten nämä pois, on sillä havuja hittul. Ollut puolitoista nippua tuolla ihan nokilla, jos sinne olisi ajanut sieltä lyönyt kuorman vaateetta nämä tältä pois. Tiedä. Jos siellä alkaa tuon lumeen kanssa tuhraamaan, eipähän tarvitse kuorman kanssa tältä perältä, kun nyt oli kuitenkin. Sen verran tuota. Hyvin näkyy tuo jälkikin tuossa. Jos se olisi tuossa lähellä pyörä, mutta melkein sanoa, että aurattais perkele tuohon. Lähemmäs kääntöpaikan yhden. Helvetti tänne kauhean matka ajat. No, eikä se halunnut pyöriä. Melko sakkeasti tuli tuossa välillä tuota pakkasvidia, kun on pakkasen syöttiä sateelle.
Kyllä tämä on aika piisaamaan nämä pakkaset, ei nämä ole enää. Perkele, kun se kun remuaa ja rynksyy. Muuten vaan, kun se alkaa taas tuo sähköhinta sitten tietenkin, niin sehän on tietenkin kohta taas pilvissä, kun se muutaman päivän pitää tuolla vähän kireämpänä pakkasta. Näköjään on taas halavat tuota tuotantomuodot käytetty loppuun pörssissä, niin myydään kallista sähköä sitten kalliimman mukaan. Se on kyllä melko sairas se pörssisähköhomma loppuun. Vaikka ne kyllä mikä päiväinen uutisissa kuuluu sanoa, että viikonloppuna on milloin minä kuuntelin jostain. Eihän se ollut viime vuonnakin, niin mitä se oli ollut? Eihän se ollut kuin kuusi senttiä, kun sillä oli ollut keskimääräinen niin kilowattitunti tuo hinta sillä äijällä, ketään ne haastattelivat, se oli joku sähköäijä, se oli näitä tilastoninkkareita haastattelivat. Ja se loppuun on paha, se on vaikka niitä tulee niitä sitten niitä hetkellisiä, niitä kalliita, niin sehän se tuntuu hullulta, vaikka se on, muuten on halapa saattaa olla läpi voi. Mulla on itellä on. Eikö jaa, se niiden pörssisähkö se on, niin joo. Tai semmonen, niin se tulee niin kuukauden keskihinnan mukaan, että se ei. Ne ei nuo vaikuta, jos se yhden päivän tai kahden päivän käyttää tietenkään, kun se laskee koko kuukauden ja sitten sen. En tiedä paljonko se on ollut sähkölaskut, kun ne kuuluu vuokraan. En minä tietenkään mitenkään ylenpalttisesti, että mitkä rakennuspuhaltimet on puhaltamassa pirttiä lämpimän järeen kanssa, sitä pitää käyttää. Eipä mulla kyllä itse asiassa et paljon sillä sähköä meikkä, että nyt kotiin ollossa, niin kyllä mä mahtaa suuri olla televisio, mikä viepi tuota. Niin on ne jääkaapisun muut päällä, mutta pakastimia ei ole muuta kuin tommonen tavallinen pystypakastin, vaan että ei ole niin pakastearkkuja eikä mitään. Pakastearkku on, mutta tuota, ei ole päällä ollut. Eipä mulla ole sille on mitään säilyttää, kun ei metästä eikä marjasta. Mitäpä tuota pitää. Mä saan ne jauhelihaa paketit piettyä sinne pystypakastessakin kylmät. Niin televisio ja tietokoneen virta. Katoahan sillä oli joku piru oksan vimpa tuolla. Törsetti tuolla, kun kolokkasin tuon, niin se tarttui tuohon koivun nokkaan. Missä se? Oliko se tuossa? Jostain se tarttui, niin kummin päin se ottaa niin enempi kiinni tuolla, joka näin. Oliko se jossain tuossa? Ja joku oksa sinne tarttui äsken. Eikö tuolla se? Tänään päin. Nyt se helvetti lähti kuin
maata kiertävälle raalle lähti se oksa, kun lipsaatti poikki. Mikä ne tuossa tärjätty? Häh? Missä tämmönen on tärjätty? Täh? Olis perkele rukalla pipolätkä turnauskin, vaan ei vähän tulla lähettyä ajelemaan sinne. Saattais olla kovat karkeat. Ei tullut koskaan käyttöön, vaan ketkä on käynyt sillä. Legolallahan nuo on puhallelle. Yhtenä vuonna mulla oli sinne tuonne joukkuekin oli kassaamassa. Silloin olisikaan ollut ihan toinen vuosi, kun se oli vielä, että sinne pystyi ilmoittautumaan ihan... Vielä ihan viime tingassa, vaan nyt on se myyvä jo loppuun helvetti. Eikö se kesällä pian myy syksyllä, milloin se myyvä loppuun koko turnaus. No se käy jäi tuonne irti tolopasta tupuun. Irti tolopasta. No. No nyt se meni. Täytyy panna vielä joku siihen, että se on ihan sillä lailla niin sen näköinen, että se on niin on sen näköinen, että se on niin tarkoituksella laitettu täytti. Tuosta tuo mutkavänkkänä otetaan pois noin. Näitä yllättävän paljon näitä koivuja oli tästä, kun näitä tänne ojan pohjalle painunut niin pirusti. Olko siinä hieman. Tämä on puhelin näköisellä, että tietää, että ottaako siihen joku yhteys. Niin, ja tuolla alkaa. Leukoja on jo reviilittämään, vaikka kello on, kun mitäs. 21. Tuonne on tässä jo oltu 7 tuntia. Mitä? Oo, näistä on oltu helvetti hyvin, niin 7 tuntia. Tää ajoaika ei ole mennyt 6 tuntia. Mitä sitä on? 9 tuntia taitaa olla. Tää on mennyt pitkästi 9 tunnille ajoaika tältä yöltä. Nyt oli jo 6 ja mitä sitä oli. Tästä on toista tuntia ottaa, kun käy ajaa tehtaalle. Niin se on 7 ja ajoittaa ja sitten kun tehtaalta ajaa vielä pooskin. 8 ja ajoittaa. 8,5 tuntia saattaa tulla.
harvoin semmosia tuntimääriä tulee tässä niin sanotusti piipun juurella. Niin oikein minä tietysti piitteessä, mutta ei se siellä ottanut kuin 4.5 tuntia, kun minä olin tuolla metaassa sitten takaisin. No. No eikö se hallo irrota siltä? No. Nytte. Mitä te tuon kanssa käy? Käypikö se mitenkin? Taisikö se vaan ottaa suosiolla pienempi kohdan? Tippusko se kyllä tulee vähän sievästi ravoittaa? No tippuhan se. Siinähän oli pitkä seivästys. Ei meinaa mitenkään asettu. Oho, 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 oho. Selasin päivällä blokkettia, niin löytyi hiasi. Hiasi tuosta Haaparannasta, kun täällä 34 000 ruunua kyllä oli hinta, 330 000 aihetta. No se oli kyllä pätkä malli, mutta tuota... Ja takaa vetoa, mutta... Laittais tuota... Itelle työaaton siitä, niin tarvitsee perkeleitä ja joka pikkupakka sillä olla aina. Ruokakasva pitelemässä. Nää on nyt idioottivarmoja vehkeitä. Se ei ole vielä... Onko se D4D niin ollut jo 2004? No niinkä se kyllä siinä mainoksessa on. Ai se on. 330 000 ei... Niin sehän on sissaan ajettu. Sissaan ajettu hias. Oho, siinähän on kunnon juurenjytikkä tuossa. Juuren niska. Tuo on niin oikea juuren niska, mikä oli pussuttu. Mitä sanot? Pysyisiköhän se siinä piilossa. Aahan minkälaiksi silipuksi meni täältä tämä kuminpäin, että tyvet tänne päin olla nyt tuonne lahjaa. Melekosta silippua. Pärty, tai pärtykö tuosta ohutta? Näkyykö se edes tuonne ojan pohjalle tuo kuvaa, kun se on tuossa tuo kahva ja tuo kahva tuossa välissä. Tekee tuonne katvealueen.
Voi saatana tuolla yksi menossa. Menossa pois kyydistä. No. Koittakaapa häntä nyt pysyä jonkunlaisessa järjestyksessä. Siitä pyöräytetään ja saadaan hyvin tuota tyveikäs tuu. Tuossa pakkasista, niin tuossa mua Naakkanen kirjoitti tuolta Westerosista, että tuota, sinne oli luvattu yli 20 astetta pakkasta nyt muutamaksi päiväksi. No siellä niille korkeuksille niin kovaa pakkaa. Sillä vissi ihan oikeesti niilläkin korkeuksena ihan oikea talavi. Mitä sen kirja oli jo tässä, että tuota, joutuu jatkuvasti tuota lumihommia tekemään. Kyllä talvella joutuu vängälläkin vähän imekettä puskemaan kolaa. No niin, sinne pyörähti yksi. Oho, toinen pää on tuolla alle ajosuoja alle. Sievästi pyöräyttä, niin se ei ota kiinni. No. Menisikö nuo perkele tuo yhteen nippuun nuo kaikki tuosta? Ei tarvitse olla muutamaa kouraa. Takanippua täältä laittaa sitten muutamaa kouraa tuon keulolle. Sehän saatana luirua, miten tuo sattuu tuo kärry. Muuten niin tarkan pysy tiellä viettävää tuu. Tuon käänsi tuon. No nyt. Ei, täällä on helvetti kouraan tuolla, kun on vielä täällä lumeen sisässä ennen tappuu. Otetaan tuosta tämmönen uusinta otos. Ugh.
mitä tässä on, se on ajan penkalla. Ajan penkalla nämä varvutta. Ui, saat. Totta kai nyt päällimmäisiä kourallisia, niin se on aina haarikas siinä on tuossa nyt. Tuossa on jännä kyllä, että miksi se ei tuo haarikassa tuttu nyt keskelle kuorma, kun se on aina tuohon pää. Sitten kun se laitat tuohon päälle, niin se 3 metriä sojottaa kaikkien muiden yläpuolella sitä haara tuossa. Kuin se oli valtava se haara äsken leukojen välissä, minne pääsee, annan tuossa, se on tuossa taakse. Oho, miten se tuommoisen hypy otti? Hypy otti tuon kouraloin. Ei näitä ihan noin vaan nosteta kyyttiin näkkiin, kun minäpä äkkiä tuosta nakkaan noita, eihän tuossa ole pari nippua noita puolta, kun kyllä tässä vaan menee oma aikansa, vaan menee minkä menee. Tällainen on muutama tuosta. Tää on nyt nakata tuohon auton päälle sitten. Auton päälle ja nakata sitten tuohon etunivun pohjalle. Ei tarvi alkaa tuon takanippuun niitä laittelemaan. Saatana vittumainen aija, kun se on. Se muistaakseni melko pitkästi oli siihen seuraavalle pinolle tullut. Se on meikäläisen tuurille, niin se tuo keula joten, niin kun se on takapainossa kärryn. Se sitten saatana luiraalle. Viimman kärrystä tuonne nipun päälle. Sen verran on tilaa, että sopii se. Oho! Sen verran varmasti laittaa nyt, että ne ei ainakaan tuota niskaan tussi. Vastaamo tuosta vielä. Puuteri lunta tuolla pohjalle. No siinä oli yksi. Ne onko peilot? No mä tuun siinä sen verran on kuoppaa tuossa keskellä, että ne siinä. Mänöö siihen. Juupa se juu.
painava siihen, melko korkealle se jääpi tuo puomiva jähki. Eipä siinä ole mitään vaarallista tuossa väliin. Ei ainakaan viimeksi ollut, kun päivän valossa ajat. Joko se nosti tällaiset ylös. Onhan ne. Ui! No. Kujan maata sillä törsyttelee tuolla. Yksä siellä on tuolla sivulla. Pitää tuo urkkia tuolta pohjaa. Oi. On se vaan eri mukava, kun on lämmintä täällä pississä. Pihalta kun tulee. Sen verran tarttuu aina kylmä. Tuossa on sitä 22 näkkiä. 22 näkkiä oleva halottu. No, mikä ne rupesi niin rähtää? Ottakö se piristävää sumppia ja ottaa tuosta pikkusen. Extra akselin keskitys oli tuota pielessä. Teliä se piti laskea tuosta kärrystä. Levettä tässä se on hiasto. Jousituksen nosto. No niin. Kyllä se vaan alkaa kiristymään perkele tuo pakkanen, niin se povaa, eli sen oloinen se on tuo ilma. Toisella puolella ei ole mitään korjattavaa tuo. Tähän hetkisen kuorman tekkoon mennessä. Missä se oli se pino? Voi helmo pelti, on pitkä tämä.
siinähän jääpäkin vielä kaksi kuormaa näitä koivuja. Vaikka minä otan yhden reissun nytten. Helvetti, luu vielä tälläkään suoralla ne puu. Onko se joku käynyt välistä jo vetämästä? Ei. Ei näe eikä kuu. Nyt se alkaa näkymään. Siitä roimasta. Siitä loput kyytti. Noin tikahtu se auton paino, mitä se oli. On aika hyvä. Tuosta ja tuolta pumppu päälle. Kakkonen vaihteeksi. Hipsutellaan vähän jengaa siihen. Vähän jouvutta. Eikö mä olin vanin ylös? Ei kun taskussa se. No näköjään jää perkele pitkättä. Pitkät valaistukset pää. Joko minä on? En oo. Jouset jätettiin ylös, ettei tarvi niitä odotella enää. Nyt minä käyn kuseilla. No niin, nytpä on tuota. Pissatauko pietty. Huikaa. No huikaa heitä kun vinkkuut. Mikä tänne?
mitä tänne on kaikkea tullut. Viesti. Pyrkiä kaikkeen aina reagoimaan. Täytyy ensin lyödä siihen. Mikä se roikkuu, sillä ei maha muuttaa asentoa. Totta kokonaan pois. Oho, joo, se puotti sieltä vielä. Toori, no nämä tuuttu. Opa. Pysy siihen ja pannaan mä tuo tuolta sinne kaveriksi kans tonne reunaan, niin ei tässä. Silviisi. Missä se on koukku tuo? Ei joka kuorma törsätä ja resolta. Mikä joku heinäkuorma. Oho! Nyt taisi tulla harakiri. Melko terävästä se kyllä pomppiisi. Eipä tullutkaan harakiri. Ei nyt kuunnella, ei tullut käytyä kahtomasta, oliko sillä tuota jotta. Tehdä rutisen ja ratisen mikkö. Oikein sievästi. Lähtisiköhän se tuo muuten tuosta tuo. Ei, kun se lähtee kokonaan. Tuo juuren niska. Saisko tuon poistusta? Ei, se on saatana varmasti niin sitkas, että se ei lähde. Ei muuta kuin lyy vähän takaisin se. Oho! Lyy vähän takaisin se tonne sisään, jos se menee. Eikö nyt se lähtisi? Pammaa nyt. Se sattuu ainakin, että se näkyy jossa kuvassa, niin nähdään tuota viepi minut. Jonnekin työleirille sitten. En minä tiedä tosi puheessa, että onko ne kaikki niin tarkkoja. Otetaan pois, kun niistä on tullut huomautuksia. Tai huomautuksia, kun se pitää itse asiassa leikata pois sitten, kun kamera on mitassa, kun se huomaavat. Niin laittavat se nipun kuvan siihen tietokoneen ruuvulle ja sitten hiirellä pyörittävät siinä, että tuossa on. En muista mikä sen nimi oli. Joku veri se oli. En muista sitä loppua miten. Täällähän oli kunnon koe. Hyi kaikki. Suoria koe. Suoria ja huolettu. Tästä on saapi, oho, hyvät pohjat. Siinäkin oli haara. Noin. No mä tuonne reunaan. Vähän parempi.
aina pammatta toisin päin, aika tyvekkäitä tuntuu olevan. Kutakuin niin nousis tasaltaan tuo nippu. Ai perkele, se pitää tuolta auton päältäkin nostella nuo pätkät, mitä oli tuolla nuo silput. Pitääkö niille tehdä vähän semmonen niinku kehto siihen? Saavi tuohon keskelle laittaa. Saisinko minä kerralla otettua ne siitä pois, että siihen tulisi se nosturin kolo, mikä siinä olikin. Ei ne ihan kaikki lähtenyt. Otetaan toinen kouralle. Toisen kerran. Sillä sitä se levitti. Jäi se kyllä niin resottamaan tuon reon, että tuo on kyllä korjattava tuosta. Oli niin karmean näköinen esitys, että ei kehtäisi pahimmalle vihaa miehellekään mennä sanomaan, että miten oot kehannut tuolle jättänyt. Laetapuun tuohon. Tää varmaan tarvitsisi täyteen laittaa, minä luulen nuo. Tulee aika hyötyviä kurmia näistä suurista koivusta. Totta se riittää perkele virta uudessa kamerassa.
näkyy Weldermanikin laittaa tämmösen samanlaisen DJ Osmo Action 4. Sillä näkyy olevan vaan se siinä tuli se laturisysteemi matkassa, missä oli kolme akkua. Siinä tuli sitten, mikä se on semmonen telakka, lattaustelakka. Semmonen, mikä on mulla on tuossa Droneessa on se. Se kolmea akkua lattaa kerralla se jutska. Silloin tuo edellinen kamera, mikä mulla on, tai tuo vanhempi kamera, niin ei edellinen ole, kun se on vieläkin käytössä, mutta tuo vanhempi kamera. Niin. Silloin oli muistaakseni, kun minä sitä patteritelakka-hommaa katon, niin silloin oli, ei silloin ainakaan tullut matkassa sitten noita kiinnikkeitä sun muita, ne piti tuota erikseen ne tilat. Mutta sitten kun tilasi, että siinä oli nuo magneettikiinnikkeet oli mukana, niin sitten se tuli vain yhdellä akulla. Yhtellä akulla. Tohtiinko tuommoista oksalänkkänä laittaa tuonne laittaa? No, mä tuosta tuu jytikkä sinne, niin ei tuu. Tää lähtee vastapelurilla. No, nuo peilit kävelee. TikTokissa näkyy, milloin minä päivällä aamulla selasin. Joku erikoiskuljetus, missä ei ollut Suomessa, se kuitenkin oli. Joku pönttö oli. Pönttö oli siinä lavetin kyvissä, niin se oli kaupunkialueella, se oli paikallisliikenteen bussi meni siitä ohi. Eiköhän saatana aija, ei hiastellutkaan se bussi hurraatti menemään, sillä peiliin, vänkärinpulle peili jää siihen, kun se oli kaksikaistainen niin tie oli siinä. Niin kuin samaan suuntaan kaksi kaistaa oli, se täyttä vauhtia puhutti sille linja-autolle ja jatka sitä. Tai kukaan ei ollutkaan, niin ohi tuota. Siitä erikoiskuljetuksesta, eikö rasaus kuulu vai? Ja vänkärin puolen peili lähti kuin kuppatöölöstä. Nämä vielä ja sitten otetaan lasku. Ensin mennään saunaan ja sitten syödään vasta. Tässä ei nyt tekemään tämä maratonin video hässäkkää, niin tämä ei tämä maratonin video ole, mutta maratonin videon tekoviikko. Entistä vähempi tulee niin kuin mitään järkevää puhetta. Tämä enempi on niin ihan puhtaasti sitä, että mitä niin ajattelen normaalisti tällä kuormanteossa. Ääneen ajateltu. Oho.
Tää meinasi alkaa hyppyyttämään kouraa, kun se tuo. Onko sinne kiinni mitään semmoista? Ei näy. Ei näy mitään hälyttävää. Huomi kyytti. Oi saatana menoksi. No joo, sepä on tuo sama tie, mikä oli edelliselläkin videolla. En sitä ala kuvailemaan sen kummemmin. Sioskelen kiinni. Lähden puottamaan gaaliksiin ja sitten tuota. Sillä voisi melkein kahtoa purkuhammaista. Kuvailis sitä sitten, niin siitähän tulee yksi video. Yksi video tähän maratoon. Hyi saatana konkeli. Hyi saatana konkeli. No. Eikö niin sanoa, mä vähän lyhyin. Tämä käti. Oikeastaan mä tuon samalla kuin. Tänne asti kävellekin. Hyf! Kilistä ja päälle. Tuo ei mennyt poikki. Pahimmalle törsettää. Sahaa ottaa tuossa. Noin. Lähti ku. Lähti kuin mummo metrisestä lumikinoksesta. Paniam minä sen kärryn saatana kiristän. Paniam. Pitää vettää uudestaan. Vetää sinne. Nyt. Hyi. Hyi kaikki. Hyi kaikki on kyllä. No joo, minäpä lähden työnnättelemään. Huhhuh. Joo, se joo. Annahan on. Tennarit kiinni. Se on se mikrofon. Anna mä tuohon vähän. No. Olisiko se tuossa? Thank you.
Katsotaan, mä saapinko tästä tuota. Viimeksi ei ääniä kuulunut. Toivottavasti tässä nyt ei mitta tuota liikoja nävyys sitten. No mä siitä no. Perkele 32 kävi pakkanen tuossa väliin. Tässä sitä ei 24 näytti tässä. Äkkiä se kohmettuu. Vähän aikaa ajeen. No se oli oikeastaan aika nappikuorma, kun minä tein, nyt riittää. Se on 7,3 ja mitä se oli 600. Kun se... No 500, no joku satainen se kuitenkin. Kato, niin se tarttuu tuo koukku tuonne lokaasuun. Mikäs? Milläkö hyvin sattuu tuosta taas viimakäämmän tuosta rantsusta. Rantsun puolelta. Siinä tuossa on. Ja no en tiedä, olisiko ne perkele mahtunut tuo. Kato. Tuolla on vähän matalempi paikka, olisiko siinä tullut semmoinen. Tajuton kukkuri kohta, niin menee taas sitten vaikeaksi. Vaikeaksi, jos se kovin korkealle joutuu nostelemaan. Hyi kaikki on kyllä. Nokka menee ihan kivikovaksi. No niin, tarttuuhan se siihen kaasuun, ja niin kuin minä sanon. Joko se? No. Ei se sieltä. Niin lyhyt tuo kettingi tuossa, että ei. Eikö se olisi irronnut, kun se tuo pikkukoukku jäi. Mistä se meni tuonne puseroon sisään? Niin, kun mulla on tämmönen välipuseron vetoketju auki. Hyi kaikkea. Mä sopin henkilöautokin olla vuorokausi tuolla kuljeta roikassa. Jos se tuota tämmösen näin piteilleen ne tekelee. Huhhuh. Osaapa olla pistävä viima. Ressukin on niin saatana jääkäksi mennyt. Jaha, restartti. Totta se nostaa tätä hyttiä.
lähtien tuona. Lähtien tuon nousemaan. Hyi kaikki. Rautetaan vaan tuota. Takkieli lämpiää tämä ruho. Eikö niin, kun se tämä kamera teli, niin mä että miksi mulla on kypärä päässä. Jaa, nyt kysyä yle. No. Pyöräytellä. Oho, sehän pellaa pitkälle. Viiveen. Vähän uskaksi saa kuitenkin tuota vinssiä tuossa. Tää suhuttelee mulle jo mahdollisimman pienillä puomin koukisteluilla. Purkattut. Hiljalleen. Aja isi hiljaa. Onko hiljan mielipiettä kysytty? Mennäänkö ne suunnalleen kanssa samaan linjaan nämä puu? Siitä alkaa lämpiämään pikkuhiljaa. Hiljaksi nostelee vaan. Mulla ristironkkelissa on tuolla noita puihtetta, niin tää vähän tässä. Yrittää oikko.
tällä viikolla ei varmaankaan tule liveä, kun tähän tulee näitä videoita tehtyä sen verran monta tälle viikolle, niin saapi tuota piisata. Jos ei mitään mullistavaa tuota tapaa. Mutta samaapa se ilmoitan, kun minä niistä liveistä vaan en, kun teillähän, eikä teillä ole kaikilla niin ilmoitukset päällä, niin sehän tulee tuossa. Puhelimet alkaa piippaamaan ja muuta, että nyt se perkele aloitti live, että äkki. No, minä se tuo tippuu tuosta. Tipuppa nyt johonkin suuntaan. Tää siinä oli kun niin tuo oli vissi se pätkä, mikä mulla oli yhden kerran tuossa reunalla. Tippumaisille. Niin kylmä viima tässä merenrannalla, että ei siellä no putket tuota hikkoilemaan tuossa puomin päällä. No se siihen vähän turruttanut lunta tuu. 5 senttiä, mitä tähän on tullut. Ei loppuunsa paljon, kun se on kuitenkin. Niin millä minä tänne viimeksi on tuo? Mikäpä perjantaahan se oli. Joo niin, oliko sehän meni mulla. Se oli etunippu koivua ja sitten takanipun päällä oli koivua tuolla. Niin sehän meni mulla tästä se etunippu kokkeeseen. Joo, sitähän minä kyllä sanoin, että se purki vielä tuohon pinnoin. Minä että pura auto ensin ja sitten otat tuon koennipun ja käyt viemässä sen koennipun, niin minä lähden purkamaan nuo koivut tuosta takanipusta sitten. Sitten oli vähän havuja, olin pohjalla tuolla. Itse nakkelin sitten tuohon pinnoon, kun siinäpä oli jo muita aatoja tuolla purkuhommilla. Näyttää äkkiä vähän yhden varttinipun nakkaa havuja poistusta. No. Lähteekään ne matkaan vai mitä ne tekee? Vikuroivat. Oho, sehän meinasi. Petoutua vallan. Annapa siihen semmonen tasainen peti seuraavalle, niin
saavi tulla tuota purkamaan siihen unelmakorkeudelle. Suunnilleen puolesta talovasta saavi alkaa. Tai puolen talovan korkeudelle laittaa tuonne pinnan, niin eihän sen parempaa olekaan. Missä siellä on takaa laita alempana? Tuossa on vähän. Niin on takaa tyviisiä nämä. Levät, että se nitisee ja natisee tuon nosturitelinen kuin patkasella, pikkusen kirskuttaa joka välistä. Melko kipiän kuulon. Tuossa tuo, mistä minä se juuren niskan revi irti, niin vähän yli pitkällä tuossa. Täytä vettä vähän taaksepäin. Siin. Oikein liimautuu tuo, mikä tuo kuurapölisee noista puista, niin tuohon tuulilassiin. Totta, kun se on vähän lämmin pinnasta, niin se imee puolensa nyt lumihiukkasia jääkiteitä, mitä nuo nyt on. No, sehän oli painava koira. Tyyli tuonne panna. Sieltä tuli enempi kuin minä yritin. Hillitysti ja hallitusti tuota puottaa tuo yhden. Tyhjeni koko koura. No, minne sinä meinaat puvot? Viimeinen pari uunista ulos, miten se sanottiin, pullia paistettiin. Jotenkin sillä se oli. Mä voin tuosta samalla taakse. Roikon mittat tulla. Katkenneita puita, missä rungon välissä on.
lunta ja jäätä kertynyt vissiin tuohon Ylä-Lappeen päälle, kun kuului jyttyttävä ja tärryttävä. Joku kirjoitti, kiitteli siitä, että ikkunalla oli se kamera tuossa. Se on vähän hankala, kun siinä tuota, se on vähän semmoinen suppea on siinä se näkökenttä tulee sitten, että se ei näytä ihan tuota niin hyvin. Se paras se tuossa puomin alla on, mitä on valtaosa videosta kuvannut. Kun saas vaan tuonne ulos laitettua taas. Kameran, niin nämä on vielä semmoisia testihommia kaikki tässä, mitä lähitulevaisuudessa tulee. Että siinä on sanottu, minä itsekin olen sitä miettinyt sitä, että panneeko sen pikkuruutun tuota, jos niin pelkkää lastaamista vaan kuvaa, niin laittaako sillä tuon vuorotellen vai? Vaihtelee aina kuvaa kulumaan niin koko ruudulle. Ja sitten jos sen pikkuruutun laittaa siihen, niin laittaa vain esimerkiksi vaikka vipuja, jos kuvaa, niin pannee silloin vivut näkymään tuota siinä pikkuruudussa. Oho! Sehän jää sinne. Otetaanpa se siitä pois sinne. No. Miksi se ei halua ottaa niitä? Joku se lastaamisen kuvaaminen niin kuin sillä, että jos ulkoa ja sitten sisältä laittaa niin kuin yhtä aikaa näkymään siihen, niin Siinä sekaantuu vähän niin kuin ristiriitaisiin tunteisiin. Tietenkin sillä on saapu panneen kauan kuvaamaan, tuota, että se sama, niin kuin sanoisin siinä, että eri suuntaan puomi liikkuu. Niin, että laittaa samaa suuntaan puomi liikkumaan, niin sillä on se eri asia, että saa samaa vaikka laittaakin niitä. Mutta niin kuin vastakkain sieltä puolelta, jos kuvaa, niin tuota ulukkoa. Niin, sillähän se voi vähän aiheuttaa. Harmaajia hiuksia, liuutetaan vähän tänne päin tuota kouraa, kun se jää niin toiselle laijalle tuu. Hyi kauhea lähteä tuota puhistamaan lumijapoa. Joku aina nosti täppäset ylös. Se hyvin jo nostanut. No. Tavallaan et tottu. Pannaan vaan kokki tuo mikki tuonne vaikka. Korvalliselle, että ottaako se sieltä ääntä. Näyttäkö niitä jollakin näkyy olevan, niin lippalakin lipassa ja vaikka missä ja sikkaat kuuluu samalla lailla se ääni. Meneekö hyvin ne ottaa nämä nykyajan mikrofoneet, niin tuo äänen talutte, niin eipä mulla vanha-aikaisia ollutkaan. Tai minkäänlaisia mikkejä on ollut koskaan. Meneekö rappean kuulonen on tuo muoviressu.
Siitä paskat, paskat poh. Imekke poh. Eivät leviä tuon julkisille teille. Siinä on joku. Oksahaara jäänyt rungon päälle. Melko lailla sitä vaan talvella lunta kertyy. Melko paljon enempi kuin juhannusviikolla. Melko selvä ero. Täällä ei mitään ollut semmoista. Aiheuttaa. Otetaan tuosta vain. Tuosta vaan enimmät poh. Kiristäjät oli päällä. Annanpa tuo tuolle puolelle. Siitä kun joku ajaa yli, se nousee pystyyn. Rattaasta nousee pystyyn. Se on joku ilmaletku palaa siinä. Hyvin herkästi joo. Hyvin. Semmonenpä oli se koivuhomma. Meniköhän se nyt oikein sen paikka? Meni se vissi. Selvä. Jaa, tuolla on vielä yksi kettä. Niin niin. Ei mitään. Kiitoksia kahtelusta. Minä päätän. Paitan tähän.